12 joukkue liigaa, että areenallakin muutama kausi. Tämä ensimmäinen kokeilu, että oli tripla viikonloppu, on osoittautunut ainakin näistä kokeiluista parhaaksi, koska ylivoimaisesti jännittävin viikonloppu on ollut. Ei ratkennut mestaruus eikä putoamisetkaan ennen päätöskierrosta. Tämä formaatti ainakin päättärin osalta on ensi vuonna jatkumassa teidän kapteenien kokouksessa. Oltiin yksimielisiä, mutta en enempiä puheita tässä pitele. Kaikki haluaa kotimatkolle. Mestaruuden uusi viimevuotinen tuplamestari. Sakkivelhot Porvoo joukkueella. Vasili Jemelin, Sarunas Sulski, Stapani Sammalvuo, Mikael Akopo, Samsa Nyysti, Kalle Niemi, Frans Palli, Timo Pääkkönen, Teemu Keskisarja, Petri Hokkanen, Santtu Kosmo, Jukka Nyypä, Niko Papula ja Ismu Kesänen teidän kerhon edustaja sitten täältä mitalin sateeseen sitten. Eli tämä oli toinen peräkkäinen. Mies Tapsa on kadonnut. Mennään vaikka tuohon aulaan uumuotoiseen systeemiin. Teemukin täällä jaksaa puuttua. Pete yritti päästä ja sitten hopeaa on, niin täytyy nyt kysyä, että onko tuossa kirjattu ihan oikein. Onko Matinkilä kakkonen siis pelaajan mielestä? Tulostalukki on oikein myöskin, eli joukkueella. Se on harvinaisen kapea materiaali, niin kuin kaikki me tiedämme. Mutta siitä huolimatta joukkueella Pani Moisenko, Daniel Eevelin, Jevgeni Solzhenkin, Miikka Mäkijuuro, Petri Kekki, Asko Hentunen, Mikko Kivistö, Petri Lehtivaara, Mika Eevelin, Kari Kulkkinen ja Lehti Kallonen. Tämä urakkatouhu on tällä.
paras mitalikantaa pitkästä aikaa. Thank you.